muistatte tämän pelin, te hävitte ja te pitää sanoa, että mä hävisin. Sitten se alkaa siitä puolen tunnin päästä uudestaan ja sen jälkeen sit heti kun taas muistaa, niin se on sanoa, että mä hävisin. Se pitää aina sanoa. Niin. Aivan. Kun hävis. Nyt ette päästä ikinä eroon. Niinpä. Mä hävisin. Siirrytään sisään. Onko siellä jotain juotavaa? Jotain siis jotain vettä? On vettä tässä. Serenalla on. Kuulla vettä. Okei, hei sisään nyt. Mitä viimeiset on liput? Terve. Pitää leimata. Pitää leimata sillä samaa suuntaan. Leimataan näin päin. Se oli katkaista. Noita. Taas tämmönen ihme videokuva. Ai, terve. Sinäkin täällä. Mulla on jopa neulaa ja lankaa mukana. Miten se liittyy tähän paikkaan? Mitä nää teet? Varsin sukkaa. Joo. Ja paljon sulla on matkaa 15 minuuttia. Ei saa, kun mä... Onko siellä yhtään vihreää missään? Onkohan se mitään kauppaa? Mä mennään käydä kaupassa. Tarvii ostaa jotain jo karkkia tai jotain. Ai niin, voitko mä että nyt on vaikka pikkuhiljaa katsotaan. Vielä lisää. Ja vielä. No ehkä jotain juotavasta. Puuttuuks meiltä vielä joku? Lahtelaiset. Okei. 3 minuuttia lahtelaiset. Mikä se on jäänyt Tampereen rautatieasemalle? Eikö se tuu ihan Alkaa pelottaa. Olisiko se Lahdesta? No toivotaan niin. Koska nimittäin mulle ei ilmoittanut mitään, että se on tulossa. Paniikki pois! Sovitaan, että se tulee Lahdesta. Ei noin saa tehdä, jumalauta! No niin, tyylikkäästi. Tuossa oli tie vai onko se vaan joku? Onko se niinku... Se gastronomiitti on vähän paremmin organisoitua. No en sanois. Voi kans näyttää se nyt vähän. No vähän joo. Mennään. Eipä tiedäkin, niin paikka me ollaan mennyt. Ei kaikki oo ymmärrä. Jumalauta, ei varmaan se koulutus. Pois täältä mun Me oltiin menossa jonne. Mennäänkö tonne ihan oikeesti? Mennään sinne. näytti sitä tietä ja sit näytti sitä tietä. Hyvä turisteja. Missä täällä on pimeä metsän sopukka? Missä täällä on kirkko? Ei, minulla ei ole täällä metsä. Eikä kuulu. Missä täällä on lähikirkko? Ei, se on kirkko lähikirkko. Kaikki haluaa lukea, että raiteiden ylittäminen kielletty sakonuhalla tai jotain. Pitää ihmistää sen autotien yli ja vedetään junaradan yli. Kun on sopulit. Mä vielä muistan, koska mä oon itse siellä. Älä nyt kuvaa. Okei. Mä oon jotain. Mikä purkki? Tämä. Siellä ei mitään. Tässä on kaikki, mitä on. Sama.
Ananasta on. Pitääkö tästä ananasta? Pistäkää ananasta tänne. Oikealta on mätänä. Haluatko sä antaa mun laukun sieltä? Se semmonen... Ei. Jos on ne rautaketjut. Se ei kyllä. Niin mikä niistä? Tää. Kaunista. Nä? Joo, kiitos. Mä haluan niitä. Ajattelit Mehua. leikkimään. Hiljaisuus! Hiljaisuus. Mitä teet? Pysäytän sen. Hajotat sen. Noin, nyt se pysähtyy. Noniin. Tervehdys. No häiritsemään teitä. Oi. No. Paparazzi. Tästä pitää saada pisteet. Tästä pitää saada. Huutakaa perkele kovaa! Sen takia mä nyt luulen sä serreillä. Kovaa. Perkele! Apua. Nyt kuvataan. Siksi. Missä nyt? Täällä, please. Emsi. Kallo. Ottakaa hetki. Tekevää pitää. Kallo on tuolla. Night rain. Ai saadaan, täällä on kiviä. Tää on taas tuskallista vähän. Tää on vähän epic fail. Mä sanoin eikö tää nyt on Jos mun toista kenkää ei löydy, niin mä... Kyllä. Mun pitää sanoa. Ai vittu, täältä tulee hienoa. Mulla se oli, mä just kuuntelin kanssa. Song of Ingen. Uuna. Eipä! Ai! Lumi! Mä ei lakkinani. Emsi, Kallo. Kato. Merusa! Mä odotan niin kauan, että se tulee jonnekin tänne. Kellaan luokkiin. Serena. Sanotaan vähän hitaammin, että se on Kallo! Broken. Älkää sanoko noitten uusien nimiä. Hirveetä syrjimistä. Hirveesti